Hei, olen Anu Pokela Osaolta. Ja minä olen Perttu Hietala. Olemme molemmat liiketoiminnan opettajia ja olemme työskennelleet Osaossa yli 7 vuoden ajan. Ja ennen opettajana toimimista olemme kumpikin työskennelleet IT-alalla. Osaossa parasta on se, että voimme laajasti hyödyntää monipuolista ja kansainvälistä kokemustamme. Lisäksi voimme jatkuvasti kehittää osaamistamme ja toimintaamme. Olemme parhaillaan molemmat tiimiopettajakoulutuksessa. Valmennamme tiimiparina yrittäjyyspolun opiskelijoita. Yrittäjyyspolulla opiskelijat perustavat tiimeissä NY-yrityksiä ja kaikki ammatilliset opinnot nivoutuvat yritystoimintaan. Meidän opetuksessa korostuu valmentava ote. Hyödynnämme tiimivalmennusmenetelmiä, innovointimenetelmiä ja ylipäätään osallistamme opiskelijoita hyvin paljon. Seuraamme jatkuvasti oman alamme kehitystä. Meillä on vahva kumppanuusverkosto ja hyvät yhteydet työelämään. Opiskelijoiden arviointiin osallistuu lisäksemme myös kokeneita yrittäjiä. Olemme vakuuttuneita, että valmentamalla yrittäjätiimejä annamme opiskelijoille erinomaiset eväät yrittäjyyteen, tiimityöskentelyyn ja työelämään. Osa on. Kaikki on mahdollista.